3 vuotta sitten veljet Sergei ja Vyacheslav Savelyev tekevät ensimmäisen korttinsa ja päättivät jatkaa tätä toimintaa. Tällä hetkellä on valmistettu jo yli 25 000 korttia, joista merkittävä osa on lahjoitettu läheisille ja ystäville. Nykyään veljet ovat kehittämässä 2 korttiaihetta. Toinen koskee onnitteluteemaa ja toinen on omistettu Karjalalle. Veljen tunnustuksesta karjalainen teema on heille hyvin läheistä. Tähän on yhtynyt sielumme. Me välitämme Karjalan kauneutta katsojille. Olemme itse karjalaisia ja tämä aihe on hyvin mielenkiintoinen meille. Mitä enemmän sitä kehitämme, sitä enemmän saamme tietoja tasavallastamme. On mistä kertoa korttien kautta. Karjalassa on yli 700 kylää. Jokaisesta voi tehdä kortin. Veljekset luovat monikerroksisia kortteja, jotka katsoja voi kuuta ja purkaa itse kuin palapelin. Ainutlaatuisen suunnittelun heti huomaa, heillä ei ole taiteellista koulutusta. Piirtämistä he oppivat taitavilta vaareiltaan. Viime vuonna heidän korttinsa saivat tunnustusta kulttuuriministeriössä, joka valitsi veljen kortit Karjalan uudeksi brändiksi. Kulttuuriministeriö järjesti kilpailun, jossa me saimme voittajan diplomin. Se todistaa korttiemme olevan Karjalan uusi brändi. Tämä virallinen tunnustus on meille suuri kunnia. Se antoi meille sisäyksen syventymään karjalaiseen aiheeseen. Näin me olemme lisänneet kortteihimme karjalaisia koristekuvia ja karjalankielistä tekstiä. Veljet eivät puhu karjalaa, mutta suunnitelmissa on kielen oppiminen ja karjalan kulttuurin popularisointi. Meillä on myös kasvatustehtävä. Haluamme karjalaisen kulttuurin olevan suosittu ja antaa selityksen nuorille, että me asumme monikansallisessa maassa ja me karjalaiset olemme hyvin ihmeellinen kanssa. Savelyevet ovat tiiviissä yhteistyössä Prääsän etnokulttuurisen keskuksen kanssa. Jatkossa he aikovat osallistua karjalaista kulttuuria ylläpitäviin projekteihin, jatkaa korttien tekemistä ja ohjata piirretyn paperielokuvan. Julia Petunova, Ivan Trofimov, Pavel Muzyka, viestit Karjala Petroskuista.